Reunaselle, Reunanen, pikku muuvit siinä ja vähän vettä korvista. Ja edelleen Reunanen pitää kiekko. Mitä vittu? Mitä vittua? Kamo! Mitä? Mitä vittua? Mitä helvettiä oikeesti? Nöyrä! Ompe nöyrä jätkä! Oh! Ompe! Ompe! Kattokaa sitä laukumuureja! Kattokaa! Siitä ne johtaa kiekko paljon lomalle! Ja vielä tulee! Oi, oi, oi! Ompe nöyrä! Ohoi! Kamu! Pakki! Ei hyvää ne aika! Pakki!